hävisin pisteellä yhtenä vuonna ja 4 pisteellä viimeisenä vuonna. Niin. Se voiton tahto vaan välillä, niin kuin se ei voinut niin kuin hallita sitä, että olisi voinut vähän laskea järkevästi. Our information there was, should be no rain and I had the hardest tire and he, she seems to know. How does he know everything? They must have some very good meteo system. I don't understand. We had, should be no rain. I took the hardest tire and, oh. But you only pay 14 seconds. Yeah, but we were little, like driving, you know, in the trousers all the time. This is not nice.